Suuri osa täällä kylmässä Suomessakin tuotetusta energiasta voidaan käyttää myös lämpönä. Ja sitähän löytyy esimerkiksi maanalta. Onko siis kerrankin niin, että mä pääsen tässä tuotannossa naatiskelemaan? Nämä Islannissa olevat kylpylät, nämä lämpenee maan sisältä tulevalla kuuvalla vedellä kesät ja talvet. Ai että, en mä muuta sano. Ai ei ollut mulle. Ei saakeli. No ei näin, mä ollut linnanahteen poika islantilaisessa kylpylässä, ei. No, ei siinä mitään. Onhan tällainen suomalainen peltomaisemakin ihan okei. Sikäli jännä, että mä sanoin jo ennakkotuotantovaiheessa, että mä nimenomaan pelkään korkeita paikkoja. Ja toi on helikopteri. Mä oon Aki Linnanahde, perusluonteeltani utelias toimittaja. Mediassa on nykyään aika paljon ilmastoon liittyviä kauhuskenaarioita, ja mä lähdin katsomaan, onks tilanne oikeasti niin synkkä. Ja eihän se ole. Tässä ohjelmassa mä selvitän, miten niitä hiilidioksidipäästöjä vähennetään. Ja koska en ihan aina ollut koulufysiikan tunneilla hereillä, otin mukaani Janne Käpyleen. Kuuli jännän homman. Tuo maapallon ytimessä on yhtä lämmintä kuin auringon pinnalla. Eli siellähän sitä energiaa olisi tarjolla. Täällä pellolla hengailu sen sijaan ei mulle ollennut yhtään. Tän näköistä on nää valjaat, mitkä tulee sulle päälle. Tulee vähän niinku takki päälle. Siinä on niinku kaksi olkalukkoa, mitkä tulee tuohon sun olkapäille. Ja kaksi kappaletta noita sivukiinnikkeitä, mitkä lähtee tuosta niinku lantiolta ja sitten kiinnittyy tuota menukreppua. Sitten lähtökohtaisesti käytetään tuota päävaihkio, mutta onpi kaksi vaihkio siellä, jos nyt sattuisi tilanne, että päävaihkiossa olisi jotain vikaa. Ennen kuin lähdetään kopterilla ilmaan, niin tosissaan me ollaan ihan täysin hyppyvalmiina. Saat mun krepussa kiinni ennen kuin lähdetään kopterilla ilmaan. Pilotti antaa meille luvan, että onpi lupaa hypätä. Tullaan ihan tuohon hienolle, kevyesti vaan kantapäät siihen jalaksen päälle. Mä näen tuossa peukku, että hyvältä näyttää, ja sen jälkeen niin mä lähden sitä ovelta vaan näin. Hän on lounaskokki tossa kahvilassa. Pääs äkkiä käymään. Tää tuotantohan ei tule ikinä mistään ulos. Tää on vaan tämmönen ohjaaja fantasia, mitä... Mä katselen valkoinen kissa sylissä illalla silittää sitä. Taas oli kaljulla pojalla inhottavaa siellä. Taas mistä koijataan. Hiilidioksidipäästöjä voi vähentää monellakin eri tavalla. Mutta kaikesta energiasta ei tarvitse tehdä sähköä. Lämpökin riittää. Ja sitä taas löytyy tuolta syvältä. Sitä mä lähden nyt demonstroimaan tonne ylös. Syvälle maan sisälle siis porataan reikiä ja sieltä löytyy lämpöenergiaa. Tätä vertikaalista matkaa mä nyt sitten demoilen nousemalla tuonne 2,5 kilometrin korkeuteen tuolla kopterilla. Laskuvarjo on kiinnitetty. Tietenkin. Hei s**tu, tää on kyllä. I believe I can fly. Noniin, meillä on valjaat kiinni. Kaikki valmista, pannaan hyrrä taivaalle. Ja ei muuta kuin miehet alas. Ensin ylös ja sitten alas. Mä luulen, että mä pidän näistä valjaista kiinni. Kyllä tää tuntuu niin epämiellyttävältä, että en osaa niinku selittää. Kiitos.
Nyt on radiojuontaja Sanata. Tuot kun lähdettiin pirviä yläpuolelta, niin sinne 200 kilometriä tunnissa oli nopeus. Että tuonne maan sisäänhän me ei päästä ihan yhtä nopeasti. Terveisiä ohjaajalle, pistä karokkaa kypärä päähän. En ole nyt ihan varma, oliko toi hyppy tarpeellinen, mutta se matka alaspäin sieltä kopterista oli about 2,5 kilsaa. Ja täällähän ollaan tekemässä just sen syvystä reikää maahan. Olli varmaan kertoo siitä lisää. 2,5 kilsaa on aika loppujen lopuksi lyhyt matka, ainakin taivaalta alas. Mut mites tänne maan uumeniin? Olli, moro. Moi. Mitä äijä? Ei ihmeitä. Te vedätte siis 2,5 kilometriä. Joo. Tästä. Siinä näkyy, siinä on 1,5 metriä. Tai sanotko hyvä alku, 1,5 metriä? Joo. Siis 2,5 kilsaa lopulta, mihin te menette? Joo. Ja nyt on 1,5 metriä? Joo. No jumalauta, teillä tulee pitkä päivä. No mitä sen jälkeen tapahtuu? Sitten vaihdetaan kallioterät tähän ensi viikolla, kun aloitetaan, ja siitä lähdetään alaspäin. Millainen se terä? Se on joku kauhea mörssäri sitten. Se on semmoinen tämmöinen. Ja sitten sillä vaan niin kuin jympytetään menemään. Eikö se jympyttää se verbi? Sanotaan pari tuntia sitä tekee, niin on varmaan vähän sellainen fiilis, että tietää tehneensä. No ei oikeastaan, ei sinne käsin kosketa kuin vipuihin. Juman kautta niin kuin pikku porapenkkejä mistä teknisen työtunnilta. Tällä vedetään alaspäin. Voiko sen koskea mulle? Joo. Onko varma, ettei tapahdu mitään? Kokeile. Ja sitten 2,5 kilometriä ja sieltä sitten, mistä sä tiedät, että nyt me ollaan siellä? Lasketaan noita kankia ja sittenhän tulee, se on tuolla sisällä mittalaite. Tässä ei joku ensimmäisen parin viikon saalis. Pikkasen vaille 100 kappaletta, että tässä on 850 metriä noin. Eli 3 tällaista pinkkaa menee tonne, vähän ylikin vielä itse asiassa. Tästä sä käännät ja sinne se menee, on se mennyt ennenkin, mutta nyt me lähdetään katsoa sitä porantelaa. Täh? No syljen se kouni. En minä jaksa tätä nostaa. Nosta nyt sen syljen sieltä. Tää painaa 50 kiloa. 50 kiloa. Mitäs syljen se kruunu? Eikö mä lähdin tietysti hyppää laskuvarjoon, niin mä en ehdi. Tää oranssiputki tässä. Tää on nyt sitten se vasara. Kun niistä vivuista vedetään alas, vasara jympyttää menemään ja kruunu on siellä päässä. Tää tekee sitä pahaa jälkeä sinne kallioon. Hurjat on vehkeet täällä. Niin kuin mä alussa sanoin, kaikesta energiasta ei tarvitse tehdä sähköä. Lämpö riittää ja sitä löytyy maan alta. Olli poras Helenin työmaalla 2,5 kilsaan aika testi mielessä. Ja sitten, kun sinne on päästy, niin katsellaan kuinka paljon sitä energiaa sieltä löytyy. Ja sitähän löytyy. Mutta tässä lähellä on toinenkin mesta, jossa poraminen otetaan tosissaan, nimittäin Otaniemi. Ja siellähän se homma otettiinkin sitten tosi tosissaan. Tuolla ylhäällä on aurinko. Se tuottaa lämpöä sellaisen 5,500 celsiusastetta, mikä on muuten semmoinen määrä energiaa, että se on todella paljon. Mutta arvaa mitä? Maan alla, tuolla noin, on itse asiassa tismalleen se sama lämpö, mutta tätähän ei jengi usko, kun me ei nähdä sinne. Sen takia mä oon tullut tänne Espoon Otaniemeen ST1 geometriselle laitokselle tutustumaan, mitä täällä oikein porataan. P***u, se oli hyvä juonto. Ton saa piipattu, jos haluat. Onko sun korkea paikka kamma? Ei oo. Nää on yllättävän kiikkerä. Ne on vähän se. Palosta sä nyt tällä hetkellä syvyyttä tuohon tällä betonilla tässä? 4,5 metriä maan pinnasta. Tästä sitten mennään vielä aika paljon syvemmälle. Tästä mennään todella paljon syvemmälle. Eli mihin asti? Mennään 6,1 kilometriin. Se minkä kokoinen reikä se on sitten mistä? Se on porattu 3 eri kokoon, mutta loppuhalkaisia on noin 20 senttiä. Mutta nyt kun ollaan tuolla reilussa 6 kilometrissä, niin miten lämmin siellä sitten on? Puhutaan noin 100-120 asteen lämpötilasta. 100-asteinen kiehuva vesi on tuossa 6 kilometrissä nyt. No mitä se tarkoittaa käytännössä, kun se otetaan sieltä ylös? Mitä sitten tapahtuu? Meidän sovelluksessa niin tarkoituksena on tuottaa suoraan kaukolämpöistä vettä tästä voimalaitoksesta. Eli tämä on tuossa palureikä, meillä on tuossa oikealla puolella injektioreikä. Ja tästä sitten se käy vesi lämpiämässä ensin kallioperässä ja nousee sitten tätä palureikää takaisin maan pinnalle, mistä se johdetaan sitten tuohon Fortumin voimalaitokseen lämmönvaihtimiin ja siitä lämmönvaihtimet luovuttaa sen lämmön sitten tähän Espoon kaukolämpöverkkoon. Mulla on sellainen rintamamiestalo, minkä kellariin on kaivettu syvyyttä. Mä tiedän, että se ei ole ihan niin kuin simppeli, vaikka kuinka tekee tutkimukset, niin sieltä voi tulla yllätyksiä. Kuinka varmoja te voitte oikeasti olla, että tämä homma, mitä te teette, pelittää? Kaikki on mahdollista tietysti siihen asti, että tulokset on saatu.
Tottahan se oli. Täällä porattiin tosissaan yli 6 kilometriin. Ja ettei homma ihan helpoksi käynyt, niin päätettiin porata toinen samanmoinen siihen viereen. Näillä sitten otetaan lämpöä talteen pumppaamalla vettä toisesta syvyyksiin ja tuomalla se sama vesi kuumana toista putkea pitkin maanpinnalle, jossa sitten otetaan lämpö talteen ja pukataan kaukolämpöverkkoon. Miksi Suomessa vasta nyt tehdään tätä, kun eikö tämä maailma kuitenkin ollut jo pitkään käytössä? Se on alkanut siellä 50-60-luvulla Amerikassa taitaa olla ensimmäiset kohteet ja sitten se on levinnyt niihin paikkoihin tietysti, missä lämpö on ollut helpommin saatavilla. Islanti on varmasti turha mainita. Joo. Tosissaan mikä tekee tämä olosuhteen tässä Suomen maalla ja Skandinaavissa erilaiseksi verrattuna vaikka Keski-Eurooppaan. Hyvin vanha ja paljas kallioperä, eli täytyy mennä merkittävästi syvemmälle, että päästään samoihin lämpöön kuin esimerkiksi vaikka Keski-Euroopassa. Porastokahdessa. Niin syvin? Syvin geoterminen voimalaitos. Tämä on Suomen Otaniemessä. Kyllä. Siis ei niin kuin ruotsalaisetkaan ei tee näin. Ei edes ruotsalaiset ole vielä toistaiseksi ainakaan päässyt meidän ohi. Tästä pitää pitää kiinni. Maailmalla maalämpö on käytetty jo pitkään. Tietty suurin syy siihen on se, että lämpöä löytyy monesta paikasta paljon lähempää, niin kuin nyt vaikka Islannissa. Pariisissakin on sellainen onnellinen tilanne, että kaupungin alla parin kilsan syvyydessä on valtavasti kuumaa vettä, eli melkein pinnassa, jos verrataan tähän Suomen maahan. Täällähän se sama saadaan aikaan tekemällä maailman syvin geoterminen laitos. Näissä geotermisissä piireissähän ei ihan pikkupensselillä piirretä. Esimerkiksi tää tässä. Tää on venttiili. Kelaa. Pikkasen isompi kuin mun fillarissa. Lämpimästi tervetuloa matkamme tähän vaiheeseen. Eikö se ole aika komeat mesta? On. Oh, huikeeta. Janne on tietysti katsojille jo tuttu, mut Matti, voisiko sanoa the lämpöpumppumies? Joo, mahtavaa oli päässä mukaan kyllä. Idea on se, että mennään paljuun. Okei. Tää on tää idea. Mennään paljuun, jutellaan niin kuin miehet juttelee ja niin pidetään rento kiva kesäpäivä. Et sitten lämmittänyt sen? Mitähän on lämmin päivä? Tämähän on niinku tuo merivesi. No eihän ole. No on se vähän vilpasta, ei siellä niinku mukavaa ole. Mut ei päätään, koska mä oon tässä viime aikoina tutustunut geotermiseen energiaan. Joo. Tässä on meidän ratkaisu. Toi pitäisi työntää johonkin lämpimään paikkaan. Sinne mihin päivä ei paista. Eli ilmasta otetaan lämpöä tai vedestä tai maasta. Ja noista aika monesta lämpöpumpun avulla. Nyt mä Janne katon suhun päin. Jos toi laitettaisiin 5 kilometriin, niin sieltä tulisi semmonen 100 astetta. Miten sit ihan tommonen kokkosysteemi? Kuulostaa sääkin hyvältä. Ihan kuin juhannussää. Tehdäänkö me se? Tää hyötysuhde on nyt vähän turhan korkea. Tässä on 2 työjohtajaa, 1 kaivaa. Pitäis saada lisää työjohtajia. Pistä nyt vähän vauhtia. Miten jos viisastellaan vähemmän ja käykää hakee puita, olkaa kuin kotonanne. Okei. Teihän tarvii kantaa niitä. Ota sä lapio siitä. Hyvä. Meni vanha-aikaseen. Hyvä Matti, hyvältä näyttää. Tosi hyvä. Kaiva. Matti, miten syvälle siis maalämpöpumppu sit viritetään niin kuin yleensä keskimäärin? No semmonen 150. Niin se menee niin syvälle? Viiva 250. Aika ahkera jätkä. On. Ja käytännön kokemus. Vois sen paljon jättää viileeksi oikeastaan. Tuliko lämmin? Okei. Okay. Aika passeli. Valmis! Tarviiko aurinkorasvaa? No itse asiassa aika hyvä idea. Pistetään vähän tuohon nokkaan. Jos tälleen tekisi työmaalla, niin tulisi kyllä sanomista. Älkää nyt. Tuommoinen sattuu takakontissa olemaan, niin paljon tehdään tällä. Tällä tehdään sähköt tähän pesään. Elläpä nyt ei olisi tuommoista aurinkopaneelia takakontissa. Eli homma on seuraavanlainen. Janne ja Matti ei oikein kestä kylmää vettä, niinpä se pitää lämmittää. Vähän sama kuin maavoimalla. Tässäkin kylmää vettä viedään kuumaan paikkaan ja pumpataan lämpöisenä takaisin. Kyllä nyt poikain kelpaa. Noi! Oi. Sieltä tuli kuparit. Tohon kyllä me uimme. Matti, älä kokaan on negatiivinen. Jotain posia nyt. Energiat ylös, Matti. Ja posilla. Joo. Perkele siitä, noi. Anna pojilla tänne. No niin, nyt lapset. Selitäs vielä, Janne, miten tämä nyt siis toimii tämä systeemi, elikkä paljus on vesipumppu, joo, menee letkuun, tuohon kuparikierrukkaan, vedet tuonne notskiin, kiertää siellä, tapahtuu lämmön siirtoa aika rajusti, on kyllä helvetin kuuma. Sitten se menee vaan takas tuonne paljuun, sama vesi, lämpenee siinä matkalla. Ja toi ihan periaatteessa sama kuin maalämmössä, että se vaan kiertää sillä kaivossa se vesi. Niin just. Mutta nyt tilanne on se, että mä väitän, että toi lämpenee oikeasti nopeasti.
Tuleeko sieltä höyry ihan hei? 4 litraa minuutissa. Tällä voidaan katsoa tuon paljon lämpötila. Sitten tosta putken päästä. Mä sanoisin, että 70 astetta. 65. Aika hyvä arvaus. Täällä on reilu 30. Delta T 35 astetta. Eli jos välissä nousee, toi lämmittää tätä 15 kilowatin teholla. Se on niinku 3 sähkösaunaa kerrostalossa. Eli tuossa on enempi tehoa kuin normaali maalentokumpussa. Tää on tupla. Joo, tää on niinku suurkohteen pumppuja. Mä ehdotan, että eiköhän me pikkuhiljaa hypätä tänne. Joo. Kyllä nyt alkaa olla aika. Jatketaan juttuun siinä. No niin, yes. Mahtavaa. Hyvät ystävät. Ja Janne. Itse täytyy sanoa, että näissä kuvauksissa niin aika vähän on ollut näitä hetkiä, ettei satu johonkin tai viedä johonkin epämukavaan paikkaan. Tai joku jekku. Janne. No? Se häkkyrä muuten, mikä mulla oli siinä. Mistä se tuli siihen? Taittelin sit tossa pihalla äsken. Mä luulin nimittäin, että se on mun mökin antenni. Eihän tää ois mun mökki, mutta...